Kuitenkin vuorossa kuntotalkoot ja siellä kerrotaan Suomen meripelastusseuran pelastusristeilijästä Jenni Vihurista, joka purjehtii vapaaehtoisvoimiin. Suomen meripelatusseura organisoi Suomessa vapaaehtoista meripelastustyötä kaikkien vesillä liikkujien turvallisuuden hyväksi. Vuosittain lähes 2000 ihmistä saa apua sen yksiköiltä. Eli tätä voi aika hyvin verrata vaikkapa tuohon VPK-toimintaan, jotka täyttää palokuntien hommia, niin kuin virkamiesten hommia, ja me täydennetään sitten tämän merivartioston sitä varsinaista vastuuta siitä meripelastustyöstä. Täällä on Suomessa joku 2000 aktiivia, jotka noin vähän runsaalla 100 meripelastusaluksella liikkuu ympäri Suomen vesiä sekä meri- että järvialueella. Kun tässä ollaan mukana harrastuspohjalta, niin millä tavoin tässä on järjestetty koulutus tähän tehtäviin? No, meripelatusseura kouluttaa kyllä niin kuin kaikki aluksilla toimivat ihan periaatteessa niin kuin lähdetään nollasta, ikään kuin ei olisikaan mitään koulutusta. Että kaikki käy tasaisesti niin tämmöisen jonkin sortin rekryyttikurssi vähän riippuen miten yhdistys on sen organisoinut. Mutta esimerkiksi tässä Jenni Vihurilla on aika semmoinen jämpti ja organisoitu systeemi, millä tavalla me ajetaan ihmiset sisään tähän meidän tapaan työskennellä tuossa paatilla. Onko teillä aina vakio miehistä, kun lähdette liikkeelle? Ei suinkaan, että meitä on tässä aluksessa on ehkä 40 semmoista aktiivi-ihmistä ja niistä aina kerätään sitten porukka tyypillisesti 6-12 innokasta merelle lähtijää. Mikä tässä hommassa on parasta? Tässä parasta on varmaan tämä porukka. Yhteishenki, meillä on hirveän hyvä porukka laidasta laitaa ihmisiä ja sitten se, että saa olla täällä merellä. Ja totta kai sitten sokerina pohjalla on se, kun päästään tekemään sitä, mitä varten täällä ollaan, eli avustamaan. Miten sä olet kouluttanut itseäsi tähän hommaan? No mä oon itse ammatiltani sairaanhoitaja ja terveydenhoitaja ja mä toiminkin tämän aluksen ensiapuvastaavana, eli aika paljon sieltä omasta ammatista ammennan tähän hommaan, mutta kyllä mä oon käynyt kaikenlaisia kursseja, ton nopea veneen ajokurssia ja semmoista perusturvakurssia ja tarkoitus on niin kouluttaa koko ajan enemmän ja enemmän. Meri- ja järvipelastustoiminta on yleensä maksutonta avunsaajalle. Poikkeuksen muodostavat kuitenkin materiaaliin kohdistuvat palvelut. Niinpä pelastusvalmiuden ylläpitämiseen tarvitaankin kosolti enemmän rahaa kuin meripelastusseuran jäsenmaksuista kertyy. Meripelastusseuran ja Raha-automaattiyhdistyksen yhteistyöllä on pitkät perinteet, koska Meripelastusseura on yksi RAY:n perustajajäseniä. Ja näihin alusten ja asemien vuosikorjauksiin, hankintoihin, peruskorjauksiin ja vastaaviin kohdentuu avustuksia vuositasolla noin 900 000 euroa, joka on valtaosa Meripelastusseuran noin 1,3 miljoonan euron avustuksista. Jenni Vihuri, Meripelastus Helsinki. Meripelastus Helsinki, Jenni Vihuri kuulee. Missä päin olette menossa? Kaata ja Nokan kärjessä kutakuinkin. Olisi keikka Vasikkasaaren itäpuolella 9-metrinen puuvene ja köysi potkurissa. Vasikkasaaren itäpuolella köysi potkurissa. Selvä, joo, me mennään sinne. Ajo aika 10 minuuttia, eli ETA 17.00. ETA 17.00 kuitataan. Jep, kiitti. Minkälaisia tehtäviä pääosin tulee? No kyllä suurin osa on huviveneiden auttamista. Aika paljon konevikaisia tai tekniikkamurheisia jollain tavalla, että ei pääse eteenpäin. Ja kiviltä irrotuksia. Joskus harvemmin enää etsintöjä, että nykyään onneksi tämä GSM on yleistynyt niin hyvin, että ihmisellä on aina mahdollisuus ilmoittaa kotiin, että sori nyt vähän venyy, että ei mitään hätää, kyllä me ollaan vielä hengissä. Aikaisemmin oli näitä, että oli jouduttu jäämään saareen pitää tuulta ja kotiväki oli vähintään hermostunut ja sitten lähti etsimään. Semmoiset on nyt tosi vähissä onneksi. Kuinka usein tämmöisiä sattuu? Kyllä sitä silloin tällöin, että kesässä muutamia tapauksia on tällaisia, mutta aina niistä kyllä selvitään. Että jos se köysi lähde itsessään irti, niin sitten täytyy käyttää puukkoa, mutta potkuri saadaan aina vapaaksi. Mikä tuo sinut tähän toimintaan mukaan?
No kyllä se on tämä, että pääsee merelle hyvässä porukassa ja hyvällä kalustolla. Melkein milloin vaan huvittaa, niin aina pääsee. Mä olen semmoinen merifriikki monessakin suhteessa.